No niin, moi. Sulla oli Lukan Pyhäleitolla, moi. Ja nyt meikäläinen kertoo siitä, kun minun jalkani vääntyi. Eli tosiaan mä kerron niin, että kun minun jalkani vääntyi tai taittui tai minkä nyt minun nimi onkaan. Eli, tai nilkkaan, niin. Joo, elikkä. Ja hei, heti tähän videon alkuun. Tällä tulevalla viikolla, eli aion tehdä ehkä joka päivä videon ihan sinne jouluaattoon asti. Ja jouluaattona tulee spesiaali. Tulee huikea spesiaalivideo tulee jouluaattona. Ja joo, eli siis meikäläinen siis tekee joka päivä video, mutta joo, tämän tulevan viikon aikana, mutta joo. Ja hei, jos teillä tulee jotakin ehdotuksia, niin heittäkää alas. Mutta eikö mä oikein sen kummempaa, nyt lähdetään sen tortainen kimppuun. Elikkä päivä alkoi siitä, kun oltiin kaveriporukan kanssa viettämässä vähän iltaa, eli siis baarissa. Tää tapahtui joku kuukausi sitten, tää tapahtuma. Eli joo, me lähdettiin viettää iltaa mun kaveriporukan kanssa. Käytiin kärppäpelissä ja Finlay. Ja sitten lähdettiin tuonne Oulun paikka kuin Biljardi City. Mentiin sinne sen kaveriporukan kanssa. Käytiin biljardit pelaamassa. Ja mä olin ihan aika pikkuhuppelissa aloin jo olemaan. Niin tosiaan me pelattiin ihan biljardia ihan muina miehinä. Ja juteltiin kaikkia semmoista hauskaa. Joten joo, sitten mä ajoin semmosen, kun mä olin juomaa hakemassa. Niin mä olin ostanut sen juoman, tai ostanut, mutta kuitenkin. Ja tosiaan mä ajoin sitten sen pöytään. Ja joo, eli siis mä ajoin semmosen baaripöytään, semmonen pyöreä pöytä. Ja siis me oltiin lähdössä heavy-mestaan. Sitten mä vahingossa ajoin vito vaihtelua, koska mulla on lääkäri tässä vito vaihe, niin voisin laittaa pakin päälle, kun mä olin lähdössä sitä johonkin. Niin mä ajoin silloin, että mulla vasen nilkka jotenkin taittui sun omituisesti. Tai vääntyi. Niin se on varmaan joku nimeä sitten tai joku. Niin siitä se ei tuntunut siinä hetkellä, se ei tuntunut miltään. Mutta sitten sen jälkeen, kun tietenkään ei tuntunut, kun oli vähän pikkuhuppelista, niin sitä ei sitten tunne sitä kipua niin paljon. Joo, ja seuraavana aamuna sitten kyllä tuntui se kipu, kun heräsi. Oikeastaan mä heräsin siihen kippuun silloin aamuyöstä, kun oli pää vähän selvinnyt, niin mä heräsin tavallaan siihen kippuun. Mutta joo, tämmönen tortain video oli tämä, ja joo, tosiaan, ja edelleen se on vähän kipeä, en tiedä miksi, mutta joo. Eli tämmönen oli tämä tortain video, tai miksi ikinä tämä voikaan sanoa. Mutta joo, eikä mun oikein sen kummempaa. Se on tosiaan tykkään videosta ja tilaa jos et ole vielä sitä tehnyt, mutta se olisi niinku ensi kertaa. Moi moi!